tää pikkukalastajan soppa on täällä nyt tällaisessa vaiheessa. Mä luulen, että tästä tulee ihan hyvää. Sitten mä laitan näitä nauriita muutaman kappaleen tänne. Noin, siinä on nauriita. Täytyy näitä vihanneksia tosiaan tää ice cap vihannekset tonne. Otetaan tonne. Siinä on kylmä Kalle. Noin. Sitten me odotellaan, että me saadaan täältä. Tää pitäis olla nyt hyvä. Siinä pitäis nyt olla semmonen hyvä satsi. Nom, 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 nom.